pois putkesta, se ei piisaa. Näyttää sieltä Mikko Huustonen, että tämä homma riittää. Sitten seuraava Haapapurolla hänkin on siellä jo lähtöalueella edelleen lähdetään Semiprolla. Lumelta kuten aina ennenkin. Noin, siinä monotonot syttyy. Ja näin päästään lähtemään. Ja siitä lähdetään liikenteeseen. Kyllä näyttää itselleen nopeamman reaktion ainakin tähän heti kärkeen. Kyllähän se tuosta näkee 60 jalan kohdalta ja tähän on nopeampi tässä heti jo. Äänessä 128 kellottaa tuonne maaliin ja 120 kellottaa teräradalla 2. Joonan saa. Ei paha. 8443 Mikko Huustonen ja Haapapurolla 9191. Ja sit vielä otetaan Semi-Pro-luokkaan. Näyttäisi Petteri Akila sieltä omaa soololähtöönsä. Sen jälkeen voidaan siirtyä Trail Mode tonni 300 Eli Trail Mode tonni 300 luokka alkaa ready kohta lähetään.